Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuua tollasen japsiromun tähän mun pihaan, kun katot mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Kun toisaalta mulla on bisnes, mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen.
toi mun ferkkulaina, mut hei muista, siinä on pikkasen enemmän niinku sitä pollea kuin tossa sun rakkineessa. Oisit tarkkana sen kaasupolkimen kanssa, osaat sä automaatilla. Juota toi mun ferkku lainaa, mut hei muista, siinä on pikkasen enemmän niinku sitä polleja, kun on tarkkana sen kaasupolkin kanssa, osaat sä automaatilla
Thank you.
Mm-hmm.